Hei, tehdään tänään tämä meikki. Meikkipohjaksi mä valitsin tämän Madaran aivan ihana Skin Equal meikkivoiteen. Mä tykkään aina kostuttaa mun meikkivoidesiveltimen vedellä tai meikin viimeistelysuihkeella. Tää on kyllä ehdottomasti paras meikkivoide luonnonkosmetiikan puolella. Ja kuten näkyy, lopputulos on hyvin kuulas, mutta sitten tässä on kuitenkin semmonen medium peittokyky. Ja peitevoiteena tänään mun ikilemppari Lilylololta. Ja tämä tykkään levittää sormin, koska tää on aika vahamainen, mutta ei yhtään kuivattava. Ja tällä kyllä peittyy superhyvin, tosi tummatkin silmänaluset sekä kaikki näpyt. Sitten mä vähän puuteroin kasvot, eli kiinnitin vaan ton peitevoiteen. Jos sä haluat, että sun lopputulos on kuulas, niin ei kannata turhan paljon sitten puuteroida kasvoja. Seuraavaksi siirrytään poskipunaan ja käytetään tähän Joikin uutta 3-in-1 makeup stickia. Tätä voi tosiaan käyttää poskipunana, huulissa tai vaikka luomivärinä. Ja tässäkin tää lopputulos on kyllä aivan ihanan heleä. Sitten mä halusin tehdä jotain uutta, eli käyttää tämmöstä ihanaa vaaleansinistä luomiväriä. Ja tää tulee Joikilta. Tää on nestemäinen luomiväri, joka kestää todella hyvin koko päivän. Nestemäisten luomivärien kanssa kannattaa olla silleen tarkkana, että ne kannattaa levittää aika nopeasti, koska ne myös kuivuu suht nopeasti. Levitän tätä nyt tälleen aika ronskisti koko luomelle. Sitten vähän häivyttelen rajoja joko sormin tai siveltimellä. Tällainen nestemäinen luomiväri on kyllä todella helppo ja nopea tapa tehdä kiva silmämeikki. Mä laitoin vielä vähän ripsaria ja nyt viimeistellään tää meikki huuliöljyllä. Nämäkin Joikin uutuudet on aivan ihania. Näistä on tosi kauniita sävyjä ja nämä on ihanan hoitavia varsinkin tälleen talviaikaan. Tässä olisi mun valmis meikki. Eli nämä ja tosi monta muuta hyvää tuotetta löytyy nyt House of Organicin luonnonkosmetiikkapäiviltä. Eli käy kurkkaa hyvät tarjoukset. Ja kannattaa muuten tehdä joululahjahankinnat samalla.